etelänpuoleinen aika voimakas tuuli antaa säväyksensä tuohon päivään, erityisesti rannikoiden tuntumassa. Vähän huomenta. Tänään sataa. Koko hemmetin päivä. Monesko päivä tänään on? Yleiskuvaltaan päivä on aika pilvinen. Tänään on syyskuun 11. päivä 2018. Ja kello on 7. Tänään meitsi lähtee Jenny Plussan kuvauksiin. Mä lähden tulevaisuuteen, koska tää ohjelma tulee ulos joulukuussa. Katsotaan minkälainen päivä tulee. Vitsi, mä pelästyn. Mä astuin pöllön päälle. Ai. Se oli hänen lelu. Siihen jäi menopeli. Vielä syyskuussa on onneksi mahdollisuus mennä pyörällä. Se on niin paljon nopeampaa kuin julkisilla täällä ollaan. Ja harvinaista. Mä oon aikataulussa. Yleensä mä oon ihan sikamiehes, mutta luojan kiitos, mulle tarjotaan maski. Koska tällä luukilla en haluaisi mennä Jenny Plussaan. Hello! Moi, mä laitoin eilen meille ja saanko kuvata video. Totta kai saa. Joo, se on tässä se nyt on. Joo, sit lähdetään maskiin. Hei, tää on ihan story of my life. Mä hikoon niin paljon, että me ei voida alkaa tekemään mun meikkiä vielä. Reilun puolen tunnin päästä pitäisi kyydin lähteä sinne kuvausmestaan. Katsotaan, keretäänkö. Nyt rupee olemaan ihmisen näköinen. No ei, olin ihmisen näköinen äskenkin, mutta nyt on vähän tällainen freshimpi. Kybäminsaa ja lähdetään kohti kuvauslokaatiota. En vitti sanoa mikä se on, kun mä en tiedä onko se salaisuus. Tällä luukilla lähdetään kuvauksiin. Ja siellä on Johanna. Saatko päästä yhtään lähellä? En pääse. Kuvataanko täällä jotain? Ei kai täällä mitään kuvauskalustoa oo. Kohta katsotaan mitä tapahtuu. Brunssille mennään. Yes. Tossako on meidän brunssipöytä? Hello! Hello! Päivää! Päivää! Mitä Jenny? Hello! Hello, honey. Onko tässä meidän brunssipöytä? On, kyllä. Kyllä, ihanaa. Läskin kun tulee, niin ei voi laittaa mitään pöytää, ei muuten tule keskustelusta. Niin. Kato, mua mussutetaan kaikki. Niin. Saara, mistä me tänään jubaillaan? Me juvaillaan tänään saatanan palvonnasta ja siitä, että miten me läskit aiotaan vallata koko maa. Me puhutaan kehopositiivisuudesta ja siitä, että miten me ollaan muutettu maailmaa ja pitääkö sitä muuttamista jatkaa. Sitä vielä jatkaa. Kato tätä mun vaselina. Kato tätä mun vaselina. Aivan, täällä on Jenna, Aleksa. Me ollaan tänään vieraita. Mitä aiot syödä brunssipöydästä? Siellä on ainakin jotain juustokakkua, niin ainakin. Mä otan skumppaa. Me juomme täällä alkoholia sinun verorahoillasi. Mut ne on hei myös mun verorahat. Mä oon varmaan sinun. Siis mä en kestä. Tää on kyllä... Laskenko mäkään? Tää on tällainen mun ja Jennan pikkubrunssi. Joo, siis me ajateltiin järkätä Jennylle ja Saaralle tämmönen. Joo, kyllä. Pieni aamupalabrunssi. Ihanaa Jenna, kun teit ton juustokakun. Totta kai, mähän on siis erittäin taitava käsistä. Tää on myös ensimmäinen kerta, kun mä syön brunssia niin, että kuvataan niin monesta suunnasta. Tuolla oli äsken. Tuolla. Mä toivon, että unohtaa noi kamerat, koska tän mä oon oppinut jo unohtaa. Mutta noita, kyllä mä veikkaan ne unohtaa. Kyllä mä uskon kanssa. Kiitos. Joo. Pitää pousailla välillä. No niin, kohta aloitetaan. Nyt ollaan joulukuussa tämän kyseisen YouTube-videon julkaisupäivässä. Katsotaan ihan lyhyt pätkä siitä, mitä on tulossa Jenny Plussassa ja Brunssi Extrassa. Mutta joo, mä pystyn samaistumaan tohon, että kehopositiivisuus on antanut elämän. Mä oon pystynyt toteuttamaan mun unelmia eri tavalla. Tai niinku näkemään ne unelmat, mistä mä oon joskus haaveillut, että no mä haluaisin tehdä ehkä tollasta, mut kun mä oon liian läski. Et sit kun mä laihdutan, mä teen tota. Esim. Joku fucking YouTube-kanava.
niin mä olin pyöritellyt sitä mielessäni niin kuin pari vuotta, ylipäätään YouTube-kanavaa. Mutta sitten se, että siitä tuli kehopositiivisuus YouTube-kanava, se ei ollut se alkuperäinen niin kuin unelma. Mutta se, että mulla on se YouTube-kanava, mun ei tarvinnutkaan laihduttaa, mun ei tarvinnut olla fitnesspimu, mun ei tarvitse tehdä meikki-vlogeja, mitään tällaisia. Nyt mä oon palannut tänne Pasilaan kuvauspaikalta ja vitsi, ihan sika tyhjä olo. Jotenkin jännällä tavalla kaikkensa antanut olo. Ihan niin kuin joka ikinen sielun sopukkakin olisi käyty läpi. Mä aloin miettiä myös vähän elämän yllättävyyttä, koska kesällä multa kysyttiin, haluaisinko mä tulla Jenny Plus-ohjelmaan töihin. Niin silloin mä kieltäydyin kunniasta, koska mulla oli vielä opinnäytetyö kesken. Ja tavallaan tämän kuvauspäivän aikana se kirkastui se ajatus siitä ja varmistui, että se mun kieltäytyminen tosta duunista oli oikein. Koska jos mä en olisi kieltäytynyt siitä, niin mä en olisi ollut tossa jaksossa vieraana. Ihan kohta te pääsette näkemään, mitä kaikkea tuolla brunssilla oikeesti juteltiin. Kokonaisuudessaan Jenny Plus ja Brunssi Extra tulee Yle TV 2 maanantaina kello 21.25. Ja sen lisäksi tulee Yle Areenaan. Itkuennätys tuli meitsiltä. 13 minuuttia oli kamera käynyt, kun itku tuli. Todellakaan kaikki meidän juttelut ei tule mahtumaan. Oiskohan kamera käynyt 10 ja 12.30 lopetettiin. Mutta te tuutte näkemään pienet pätkät Jenny Plusassa ja Brunssi keskustelu tulee kokonaisuudessa Areenaan. Mä linkkaan tuohon alle, mistä ne voi kattoo. Ja ei muuta kuin jälleen kerran ensi videoon. Ootte ihan parhaita.